Ja nythän se pärähti se 30 000 tilloa täytteen niin sanotusti. Ja eihän siinä mitään. Iso kiitos kaikille seuroille ja uusille ja vanahoille ja tuleville ja kaikille mahdollisille. Onhan siellä sekki porukka, jotka alusta pitää ollut mukana tällä taipalleen. Ei vittu, kun täällä tuulua tuo. Se ottaa tähän kameraan tuo tuuli ihan varma. Ja. Ei siinä mitään, meno jatkuu niinku ennen niin ja onhan tässä pari vuotta nyt, niin ensi viikolla 2 vuotta niin tullut, niin joka ikinen viikko jaettu se pieni osa elämästä tänne tupaen maailmaan, niin kylläkö sitä siinäkin on savottata ollut. Ja elämäkin on. Ja elämässäkin on muutoksia tullut siinä matkan varrella. Sitä sun tätä on ollut paskamyrskyä ja ollut sitä ja tätä. Eiköhän siltä vielä paskatornadoja ollut luvassa tulevaisuudessakin, että ei sen puolelle. Punaista maitoa toki tarvittaa. Se nyt on päivänselvä asia. Pitäisiköhän leipää ottaa? Jotta leppe. Otetaan tuota reisumiestä. Kun niska on. Niska on ihan saatanan kippeä. Eli on niin jumissa niska, että ei sano pietä käännettyä. Saatana. Onko se nussi, mistä mennyt kippes? Mistä vitusta? Ei se luistelusta ainakaan. En minä nyt, että ei se siitä oo. Kippes mennyt, mutta onko se mennyt tuosta naimisesta kippes? Vai onko se sitten niin, tai sitten se on? Tai minä nukuin kyllä tuossa huonossa asennossa, sillä on pieni olo. Saatto siitäkin mennä, mutta on se nyt vähän ruvennut vetreytymään, kun tuossa on venytellyt ja sitten eilen se nainen hiero sitä, niin kyllä se siitä tullo kunto. Perkele. Ja. Tuossa kun nyt oot ajatellut, että olisiko se seurustelua tuo juttu, niin kyllä se täytyy nyt sanoa, että kyllä se nyt pottokoron pitää sanoa, että ei se kyllä kovin syvässä nyt oo. Ei tässä nyt oo sopi. Ei se kovin syvässä nyt oo se seurustelujuttu kyllä, että tuota. Tässähän oli niinku tarkoitus, että tässä tehdään sitä ja tätä ja näin ja kumpikki oli. Ja kumpikki oltiin sitä mieltä alun perin. Mutta. Tässä nyt on kahden viikon aikana nyt tapahtunut jotain semmoista ihmeellistä, että ei helvi. Ei sitä niinku, kun me ollaan puhuttu kyllä asiasta, että mitenkä tässä nyt oikein näin meni, että tässä alkaa tämmösiä juttuja nyt ollut. Oi vittujen vittu, varohan bro. Näinkö tässä nyt käävi pottukoiralle perkele? No sitten jos on semmonen noin, että se on ihan niinku samalla niinku minä. Täsmälleen. Että sinne niinku kaikki kohta, että niinku. Niin silloinhan se on mahdollista ja tuota. Mutta kyllä tässä nyt joku vitun karma tuli pelliin, koska minä olen sanonut, että en vittu. Ei tapahdu, minun jalat ei notkaha. Minä olen sanonut, että minun jalat ei notkaha helposti. Kyllä, että Ja tuota niin.
Ja sama se on tämä naisenkin kohdalla, että sekin on sanonut samalla lailla ja tota... Nää, että tota niin... Siinä. Katellaan tuossa, että... Mitä tuleman pitää. Onko seuraava paskatornado Iisalmessa tulossa? Mitä tapahtuu? Se selviää tulevissa jaksoissa. Mitä tulee tapahtumaan? Tähänkö se loppu sitten se pesästä pessään meneminen? Hyvä vittu, saatana. Hello everybody and it's 30,000 group preppers. It's now. It's on the top. And big thanks to all group preppers. It's nice. All is there. And now we continue the videos in the future. Same thing and so. And do you know what? I have a mette pussy. It's the special pussy and you must see now. Is that pussy the only pussy now? Or what the fuck is happening? That we see in future. Okay, hello.